Ihanaa. Kiitos lahjoituksesta. Electrolux Ultra Silender Ser. Mitä tuossa lukee? Exorontti, ihanaa. Päästää imuroimaan sustakin takut pois. Vai mitä? Häh? Takku pois. Siihen tuli kuule kissahajunen saatana Electroluxi. Tossa haisee kissa. Se on kissa. Missä se on? Siellä. Tässä on nyt yksi vitun ongelma tässä hommassa. Kattokaa tot mun hyllyä. Tilaa sinäkin Pasi Viheraho tekemään hyllyä. Vaan homman nimi on oikeasti se, että tot on mahdoton saada suoraan. Koska tuolla on noit saatana juttuja edessä. Sitä ei yksinkertaisesti saa suoraan. Mutta ei hätä ole sen näköinen. Esimerkiksi minä olen tässä heittämässä, kuulkaas ihmiset, tavaraa pois. Onkohan tämä nyt anteeksi antamatonta syntiä, että minä heitän tavaraa pois. Mä olen nyt asunut täällä 1,5 vuotta. Esimerkiksi noi on täysin kattomatta. Ja taitaa ne kyllä jäädä nyt tältä kiveltä kattomatta. Millähän mä pääsisin nyt siikaamaan, mitä tuolla? Siinä on, ei kun vittu, tässä oli pyykkipoikia ja lankaa. Mihin laitetaan pyykkipoikia ja lankaa? Vittu, mä haluaisin niitä väkkäröitä lisää, en sakkaroita, vaan väkkäröitä. Tähänkin mahtus meinaa vittu hyllyä, vaikka kuinka vitusti. Kyllä noi kestää aika paljon just tällaista pientä tavaraa. Säilyä. Se olisi unelma saada nyt jotain kivaa aikaiseksi tässä vielä. Mikä tämä on saatana? Täällä on jotain tavaraa. Mitähän siellä on? Siinä on skope. Ei ole mitään käsitystä. Vittu, tämän toimintakunnosta. Ei ole tietoa. Saatana, mutta voi olla, että toimii, voi olla, että ei toimi. Mikähän laatikko tuolla muuten on? Täältä löytyy joku kans kiva laari. Täällä on, mikähän täällä on? Täällä on joku, mikä vittu? Tervetuloa Tono asiakkaaksi, niin kuin joku saatana runkkari mulle sen tilas. Älkääs nyt tilailko mulle hei mitään tällaisia, ettei mulle tuu sitä luottotietomerkintää. On rikollista tilata muiden nimiin. Mitäs kivaa meiltä täältä löytyy? Täältä löytyy tällainen VHS-nauhuri. Sarppi. Sitähän ei hävitetä. Toi pitäisi testata, toimiiko toi. Jos tää toimii, niin no en tiedä, vittu, kyllä on aika. Mitähän täällä nyt sitten? Mitäs täällä nyt sitten ihan oikeasti on? Täältäks löytyy aarreaitta. Täältä löytyy muuten. Aarreaitta. Täältä löytyy kaiken näköisiä lukkokamoja. Jumalauta, kattokaa mikä aarre mulla on täällä. Miksi täällä on tällainenkin? Täällä on 259 S. Tää on nyt joku ihan ihme laatikko. Täältä löytyy jotain vitun länkkyjä. Tosta löytyy saatana päällisin puolin 359. Miksköhän niitä täällä nyt on näin paljon? Sitten siinä on Amecomi.
Mistä laittaa joku ellaa, kun ne museo pystyy? Tää on ainakin raastettu tää 2-7. Tästä on vitusti. Sitten siinä on Majori 120. Mielenkiintoinen laatikko saatan. Toi lähtee roskiin. Ei vittu, mikä täällä on? Mokoma 4-5. Ekkomasteri 2, siis Denseen EC 2002 löytyi myöskin. Mikäs täällä on joku? Mokoma 2-7. Siis täältä löytyi kauhean nippu ellaa puhelinia, kuulkaas ihmiset. Siinä on 5-9 raato varaosiksi. Sitten löytyy... Mikä vittu on demonstration tape? Onkohan täällä kuinka pitkää? Nää pitäis kans laittaa kaikki jonnekin samaan paikkaan. Mun mielestä tossa oli... On täällä jumalistetta tavaraa. Kyllä nää vielä joskus kuunnellaan läpi. Onks tää ollut joskus ihan alkuperäinen levy? Sit siinä on jotain saatana nauhaa. Lukeeks näis mitään vai onks nää? Siinä on Philipsin nauhaa ja Basfin nauhaa. Mitäs mieltä? Täältä löytyy niitä muovitaskuja. Ei tää nyt mikään hirveen vanha. Nyt löytyi perkelekö tää? Tää lähtee jumalauta. Te ootte kateellisia ihmiset tästä, saatana. Kattokaa. Koivuniemi. Pasille. 4.4.11. Tää lähti studion seinälle. Silleen. Sitten jatketaan tonkimista. Sitten tässä on vähän se... Tässä on kaiken näköistä nuottia tohon pianon viereen. Nuotit. Kuulkaas, Pasi on uskovainen nyt, kun mulla on virsikirja täällä. No en oo uskovainen, mutta tykkään kyllä virsiä välillä kuunnella. Sitten löytyy joku muistikortti. 32 mekanen muistikortti. Sitten löytyi jotain kiintolevyjä. Mikäs kiintolevy täältä löytyy? 250 giganen 100 levy, se on vielä ihan arvostan korkealle. Maxtoria. Mikäs täällä on? Sound of... Mikähän täällä muuten oikeasti on? Otetaan varovasti se auki. Täällä on... Täälläkin on joku nauha. En tiedä mikä nauha tämä on, tällainen nauha, mutta talteen. Ton mä tiedän. Kuka muuten tietää mikä tää on? Tässä on viikon arvotus. Mä muuten laitan Facebookiin siitä jumalalta kuvan ja kysymykset. Mikä, mitä kuva esittää? Sitten täällä on viherahon 200 gigainen ATA. Maxtori. 8.3.11. Täältä löytyy ihan vitusti staffia. Täältä löytyy ihan helvetisti kaiken näköistä. Maxtori Hitachi. Idelevy kylläkin. Nää täytyy viedä kaikki tonne studion puolelle. Kasetti. Hetkinen, mikäs tällainen VD200? Onks tää 200 giganen? Ei, vaan tää 20 giganen? Tää on varmaan 20 giganen. Viedään nää kaikki tonne ja... Tossa on mulle nyt toi Ella. Mun pitää joku Ellaa puhelin puuhun, joka kyllä jälkeen. Mikäs tämä on? Tämähän on mielenkiintoinen laite. Tässä on... Ai vittu! Inputti.
Mitähän tälle pystyy tekemään? 9 volttia tai kuvaa. Siis tää on konverteri. Täällä saa ainakin jollain tavalla muutettua vähän tota signaalia. Siinä on 5-ysin. Otetaan, pitäisikö tästä laatikosta tehdä? Täällä on ollut joskus joku kase. Pitäisikö tästä laatikosta tehdä systeemiä? Mitähän täältä löytyy? Verbatim DVD RV, tällainen pikkunen DVD. Kuuluu muuten samaa sarjaa äsken, niin kysyt, mitä kuva esittää. Yllättäen samasta laitoksesta. Sitten siinä olisi autopostimerkki, en tiedä vuodelta, mutta ilmeisesti 5 penniä. Ja sitten olisi myöskin tällainen. Näitä pitäisi näitä postimerkkejäkin tunkea johonkin samoihin osoitteisiin. Onhan tätä tavaraa. Mihinköhän mä perustasin nyt sellaisen Ellaa-puhelinosasto? Mun pitää jättää semmonen jonnekin perustaa. Ellaa-puhelinosasto. Vittu kun on tota tavaraa tossa kertynyt vuosien saatossa. Minnes me laitetaan saatana Paula Koivuniemen omakätisellä nimikirjoituksella varustettu tällainen. Se ei ihan mahu tohon. Ja tää pitäisi saada jotenkin suoraksi. Millähän tän sais ihan suoraksi? Tää on nyt oikeesti reissussa rähjääntynyt. Tää oli siellä vanhan harrastenurkan tiloissa. Mihkähän tän nyt laittas? Joku pitäis perustaa sellainen seinä. On tää niin ihanaa. Siinä se nyt on. Sitä mä oon etsinyt kans aika pitkään. Aina en tiedä missä mitäkin menee. Itse asiassa mä en tiedä yhtään missä mitäkin menee. Tuolla näyttäisi, että tuolla olisi helvetin kalliin näköinen kytkin. Missähän se langaton mikki muuten menee? Mulla on jossain ihan uusi avaamaton paketti, yksi langaton mikki. Se pitäisi löytää jostain. Milläs mä pääsen tonne? Katsotaas, löydäks mä täältä, kun mä tuon. Toivottavasti siinä alla, että vitun särkyvää. Tää ilmeisesti on just se aika kalliski kytki. Oh. Tää oli ihme kytki, mä en tajuu millä tää. Millä tää vittu tietää? Tää on vielä, mun mielestä tää on niin kai kalliski kytkin, että tää. Mä en tiedä paljon tää vie sit sähköä. Voi vittu nää yleismittarin johot mua niinku kyrpii. Tää on 24-porttinen, tää on aika rankka kytki. Tää olisi tonninen kytkin. Tästä kannattaisi tehdä kyllä pääkytkin, saatana, monessakin mielessä. Vittu, se tarkoittaa nyt sit taas sitä, että pitäis vetää. Siis tää on laatua. 24 porttia. Olikohan tässä beppihallintaa? Tuli muuten mieleen, että mahtaako tässä saatana olla. Täältä löytyy tällaisia saatana, kun tongitaan. Tää pitäisi kestää saatana ihan niinku palvelinsali käyttöön. Mutta tää ei pitäisi viedä kauheasti sähköä. Mitähän tää vie sähköä? 0,5 ampeeria. Tää on niinku heti pienempää kuin nois muissa. Mihinkähän tän loppusijoittais? Tää oli mulla vanhassa nurkassa käytössä. Ihan sen takia, että säästetään sähköä. Mut nythän mulla on systeemin nimi täällä taas. Vaikka nyt moni ei sitä niinku ymmärrä eikä tiedä, että
mä säästän täälläkin sähköä, niin kuin näette, niin no kuuloken vahvistimis on virrot, mutta senkin voisi siirtää joskus tonne joku muualle. Ei ole sähköjä, saatana. Työvalo on kyllä, ja tuolla on työvalo. Mutta mä haluan noin upsattu noin jutut, niin mä haluan, että toi on LED-lamppu ja näitä energiansäästölamppuja, LED-lamppu ja tällaista, mä oon toi johtoja laittamassa, niin mulla on roikka tuo. Joo. Kaikki nää onkin. Toi valo palaa aina. Ja toi kamera valvoo aina. Ja tälleen, mut se mikki vaan on hukas. Vittu tätä tavaraa on kyllä. No ei se mitään. Se tästä se pikkuhiljaa, kuulkaa, siivoutuu tää paikka. Onhan tää siivoutunut jo ihan vitusti siitä, mitä tää oli. Ei siinä mitään. Sitten mä löysin muuten laatikollisen musiikkia. Siinä tulee Pasiradio muuten CD:t. Eli mä en tiedä, olisiko sen paikka tossa jotenkin jossain. Toi saattaa lentää helvettiin. Kyllä täällä paljon sellaista juttua on, mitkä pitäisi linkasta vittu menemään. Nyt mä hajotan siellä verkkokohtia. Mitä mä teen? Kyllä siinä ihan hyvä CD-teline on siis silleen, että tähän saa. Vai tekisikö? Tote ei saa seinää. Saisiko ton seinää? Saa sen varmaan seinää, kun se ruuvaa jotenkin seinään tai joka. Mikä tämä muuten vittu on? Tämä ei ole CD-teline, mutta sen mä siihen ruuvasin luulakseni, että se on CD-teline. Kertokaa vittu, mikä toi on. Missä se on nyt se? Missä se nyt voisi olla se? Se helvetin langaton mikki. Se pitää löytyä ennen elokuuta. Sillä saisi kuitenkin ihan käyttöä ollessa. Nämä koneet pitää kaikki käydä läpi, mitä täällä on. Oho. Oho hoijaa. Kyllä täällä monta juttua nyt vielä pitäisi tehdä. Mutta on tää nyt jo ajossa tää systeemi täällä, ettei siinä mitään. Kattokaa mikä namipala pino löyty. Kattokaa nytte. Otetaan tähän vähän valoa. Että tää näkyy. Ei se kyllä paljon tonne auttanut. Saatana, Ameco, miksi toi on? Mokoma 45. Major 120, nappulat puuttuu. 59 väärinpäin. Siinä on 359 heti. Ja täältä löytyy muuten 159. Jaa, mihinköhän mä muuten sen laitoin? Mä en enää sitä muista nyt sitten, että mihin mä sen laitoin. Missäs helvetissä se muuten on? Mun pitäisi perustaa nyt semmonen, niin se jossain oli länkky, tossa on kans Ellaa puhelin, se on ambassadori. Ja alakerras on, siinä on noita, on tässä kyllä jumalauta oikeesti nyt vähän hommaa. Liikaa vittu yhdelle ihmiselle. Mihinköhän mä laitoin sen yhden viisysi? Kai se sitten ihan ehjä oli, on mennyt nyt vähän taas ohi. Mitä meillä täällä on? LP-levyä, näyttö. Ruuvi. Kytkimiä, noilla saa tehtyä taas lisäverkkoa, kun tarvii. Voi että sentään, saatana. Sitten mä pengoin muuten, toi lentää helvettiin, mä en rupea säilyttämään. Toi lähtee. Toi mikroaaltouuni, mulla ei ole siihen nyt tilaa. Sitten mä löysin tällaisen saatanan Fujitsu Siemensin, tää on 600 mekanen Celeroni. Ihan ehjä muuten näyttäisi olevan, mutta en vaan pääse biosiin sisään. Voisin sen jollekin lahjoittaa. Tämä alue siivotaan nimittäin tässä seuraavana. Kaikkihan muistaa ton keittimen tossa. Ja täältähän löytyy helvetisti säilytystilaa, niin kuin ihmiset näette. Siihen menee heti 3 lihalaatikkoa. No ainakin 2 menee mukavasti, ellei sitten 3. Ja sitten tää saatana pino siivotaan. Nää pitää saada omiin paikkoihinsa
Vittu, tosta lähti taas. Vittu, kun näistä lähtee nää. Taisin linkasta sen menee. Mikä tää on? Ei näitä vittis heittää menee. No tää nyt on ihan paskaa käteen. Tälle ei enää tänä päivänä mitään tee, mutta täällä 2.8 on kyllä ihan käyttöä. Sitten nää tietysti talteen. Nää on ihan RF-tuotteen kolmen kanavan, kolmen muksin vahvareita. On käyttöä. Ja silleen. Ja Mopira 5-tonnisen 210 tupakan sytkärilaturi. Harmi, että se on tolleen. Mutta se otetaan talteen, sitähän tarvitaan. Sitten otetaan toi tonne, viedään se Nokia-osastolle. Täällä on Pasi Viherahon Nokia Mopira-osasto. Täällä. Siinä on muutama vanha matkapuhelin. Pitäisi oikein ruveta järjestää 90-luvun kamat ja tai 90-luvun alkupuoli, loppupuoli ja sitten uudemmat paskat. Siinä on kommaria. On tätäkin kertynyt nurkkiin. Vittu, kun sitten ei ole aikaisemmin järjestellyt, sitten oikein tajua, että kuinka paljon sitä kamaa tässä on. Mulla on nyt hukassa, kuulkaas, tollasia langattomia vastaanottimia yksi kappale. Ja yksi tämmönen langaton HT40 mikrofoni. Ovat muuten vielä laillisilla taajuuksilla ihan tiedoksi vain kaikille, ketkä nussivat sitä kuuluisaa pilkkua. Hetkinen, mikäs rulla tää muuten? Tarvitaanko tätä jonnekin? Eikö tää on jatkoroikko? No tarvitaan me sitäkin kyllä, mutta ei suoranaisesti ihan heti. Mut kyllä me vitusti tarvitaan tavaraa. Tässä tulee iso lähetys. Todennäköisesti mitään varmaa ei ole vielä lyöty kuin lukkoon, mutta kyllä mä nyt lähden siitä, että mä oon omalta osaltani jo alkanut suunnittelemaan systeemiä. Mä en sitten tiedä, että mihkä. Mutta toi länkkyosasto pitää jonnekin. Mikähän perustaa sellaisen Ella-puhelinosaston? Ei ihan tähän pianon viereen viittes perustaa. Nyt mä kuulkaas pistän kahvit tipahtelemaan. Mihkähän mä laittaisin tänne? Ja no levyt jonnekin. Kahvia. Nyt mä otan ihan relax. Ja tää pikkupuut vittuu, kun mä näin teen. Tossa oli sit herkkua, sitä saatanan partidakki. Mut en mä näitä kyllä rupee koristeena kappitelee. Siellä on pien tilkka tuo pohjalla olkoon. Ei kai se mitään haittaa siinä. Kai se mitään siellä haittaa. Siellähän se kulkee. Pistetään sinne. Ei ihan 4 kuppia tuu. Joskus on kyllä silleen, että kun juo kahvia, niin jää niinku, miten sen sano? Jää niinku sellainen olo, että pitäisi saada lisää. Mutta toivottavasti ei nyt sitten jää. Joo, kahvetta vähän sen tässä ja 1, 2, ei laitetaan 3, että saadaan vahvaa. Noin, ja siitä keitintä päälle, ja tätä rataa. Kyllä tässä saatana on muuten homma. Vittu, että hikuaa taas kauheasti. Ai niin, kello on jo 12. Otetaan muuten lääkkeet. Otetaan noin vitun diabeteslääkkeet. Mä oon unohtanut muuten päivälääkkeen ottaa. Mutta se on vähän semmonen juttu, että mä tossa mittareet kattelin, niin oli verensokerit niin alhaalla, niin se voi olla kyllä ihan hyvä, että jättää sen päivälääkkeen saatana ottamatta. Noi. Mihinköhän mä laittaisin näitä länkkyjä? Täältä löytyi meinaa aika mielenkiintoinen nippu. Ei hyppää! Mene! Osu! Laitan ne
toistaiseksi tähän. Ne saa toistaiseksi olla täällä. Jemmas, mä otan sitten teille kuvaa näistä kohta. Periaatteessa, mihinköhän sen laittais? Mihinköhän sen laittais? Toi samaan systeemiin. Vai tuolla on toi 400 mekanen kannettava. 400 megahertsinen kannettava. Ai ai. Jotlaava matikka koira. Mun pitää ottaa kyllä kuva näistä ihmisille. Saavat ihmetä, että mikä... Laitetaan se väärinpäin, niin eivät päättele. Tätähän ei nimittäin tiedä, kun sellaiset, ketkä on oikeasti näitten kanssa leikkinyt. Mitä kuvaa esittää? Toivottavasti ei löydy koviakkia vastausta. Tää saatanan nippu, kattokaa nyt perkele, mikä löytyi tuolta ihan laatikon pohjalta. Ja mulla on sellainen muistikuva, että mulla olisi mitään jossain lisääkin. Antti, väistäs vähän. Väistä! Väistä! Nyt! Oliks näitä jossain täällä? Täällä on nää herrojen rislat. Täältä löytyy lisää. Mikrofoni. Niin, tuollakin on muuten länkky sit saatana tässä levyttiin. Tuolla noin, 99. Mä ajattelin, että mä teen semmosen... No sen vois oikeastaan rullaa sieltä saman tien irti. Mutta täälläkin on näitä vitun puhelimia. Siis täälläkin on näitä puhelimia ihan siis niinku... Ei vittu, tää pavara päärää. Täälläkin on tätä puhelinta, kuulkaas. Mitäs mä täältä nyt sit löydän? Lääkekaappi. Mun kuulkaas ihmiset liian pieni lääkekaappikin. Siinä ois... Mikähän puhelin? Tää oli se kopio. Tää oli huijausta. Petku huiputuspuhelin. Ei lähde enää henki. N95. Tossa on Hanskille. Tossa on joku puhelin. Mikäs kiintolevy täällä köllöttelee? Gigainen tavallinen levy. Kun se on täällä, niin ei oikein voi hävittää noita. Sitten jotkut silmälasit, en tiedä miksi ne on täällä. Nää lasit. Olikohan nää oli nyt ne räihän tupakat. Laitetaan ne nyt kaikki tänne. Sitten näin mikrofoneja niinku riittää. Mikähän salva täällä on? Kanesteen. Mihkähän tätä on? Sienitulehdusten paikallishoitoon. Meillä on ollut tällaisiakin. Joo. Onneksi meni kuhina tohi. Sitten on jotain vanhoja eukreaspillereitä. Sitten meillä on näköjään täällä lisää. Mikrofonia. On Mokoman mikkiä ja sitten on American Electronics Power Mate Model 95320. Sitten on Primaspaania. Onhan tossa nyt sitten taas tavarata. Tässä melkein tota... Mikä näitä Ella-puhelimia nyt rupeis tumppaamaan? Se olisi nyt kuitenkin hyvä. Mikä täällä on? Jonkun kirje. Ahaa, se ei pysy täällä. Se tippuu tonne alas. Tota. Ai vittu, täällä olisi ollut kiinnike tänne.
Täällä on sun kiinnikä. Siinä on ilmeisesti ihan toimiva CD-soiti. Otetaas tää. Mistäs me saadaan nyt työväline? Siinä on yksi kappale. Ahaa, täällä on virtajohtokin olemassa. Virtajohtokin olemassa. Siinä olisi... Tähän on joku rakentanut selektiivikutsulaitteen. Valmiina. Me ei kyllä enää niitä tarvita. Eikä mulla ole enää sitä selkkuakaan kuin yksi kappale. Se on näissä maailman synnyissä syvissä niin hävinnyt ties minne. Tässä on teessä itse nämä systeemit kiinnikkeet. Mistä mä löytäisin nyt sellaisen hyvän ruuvimeisserin? Mä nyt en saa tuota kameraa mukaan. Mä en nyt sitä jaksa kantaa mukana, niin ettei se vain tipahda eikä mene rikki. En mä löytänyt tota... Mä en nyt löytänyt sitten tuota... oikeeta. Kokeillaan saadaanko me tällaisella väärällä systeemillä tätä konetta täältä irti. Pitiks tätä nyt sitten kääntää tänne? Sitten noissa pitää olla varovainen, kun mulla on ainakin ollut itselläni, niin mä oon aina ihan kohtalaisen siistin näköinenkin vielä tää näin, tällainen. Mä tiedän, näettekö te sitä, mutta mä kyllä vaihdan sen nyt tähän. Mä haluan nyt sen laa. Ei nää nyt ihan äkkiä nää laalatukset täs lopu, kun ajattelee, että näit nyt täs pari näitä puhelimia on. Tossa ois ollut rukarin muuten nenäis. Muuten hyvä juttu, mutta en nyt sitten nähnyt sitä, kun olen hieman sokea. Ehkä hieman myöskin hidasälyinen. Moni on kertonut, että minulla pätkii päässä. On pakko luottaa siihen, mitä YouTubessa meille ihmiset kertovat. Kyllä ES Jonne tietää maailmanmenosta ihan helvetisti. Nyt tässä on meillä tällainen pikku probleeme. Millä mä saan tän täältä irti, kun mä oon ruuvannut tän vittu tonne. Mä en saa tätä irti, ellei mä ota tätä ruuvimeiseliä. Otetaan meiseli. Ihan reilusti vaan täältä. Ei, kyllä nämä on ihmisten tekemiä laitteita. Kattokaa muuten Jokerin juotoskoulu. En tiedä, löydättekö te enää sitä mistään. Nämä on ihan ihmisten tekemiä laitteita, että ei kannata. Ei kannata niinku peljästyä, että huoletta voi tota yhtä sun toista ja tätä ja sitä ja tota. Otetaas toi antenni tosta irti. Virtsa irti. Kokeillaan muuten tähän toiseen puhelimeen tota virtaa. Tämähän on aina oikein päin tää virta täällä. Kyllä se napsahti ihan niinku pitää. Onks tää paskan? Mikä täällä pätki? Standby, kun se meni niin kohinasalvon taakse, joo. Tää lähettää. Lyödään tää tänne kiinni. Otetaan tästä nämä kiinnikkeet. Tätä ruvetaan sit jossain kohtaa korjailemaan. Mä nyt laitan nämä kiinnikkeet tänne, kun perkele. Se nyt niin tarkkaa. Tää ei oo ehkä maailman kaunein, mutta... Kai mä uskallan tän tänne, kummassa reiässä se oli, kai mä uskallan tän tänne ruuvata, kun tääkin saisi olla ihan, tää on taas tehty tällainen saatanan systeemi tähän, kun kun.
Noin. Eiköhän se siinä. Piisaa. Sitten otetaan täältä irti vastaava. Molempi parempi, hyvempi. Tää, mikä toi ääni oli? Saatana tänne. Mä en tiedä yhtään vittu. Mulla ei ole mittalaitteitakaan tällä hetkellä. Mä tarttisin taajuuslaskurin ja spektrianalysaattorin. Mulla oli tähän hommaa sellainen, että mä en tiedä missä ne nyt menee. Ihan sen takia, että kiinnostas virittää vähän näitä sille, miten sen sanois, vähän paremmin kohtallensa. Minkälaisen suojauksen tänne laittaa, ettei toi ukkosen piikki pääsisi tänne koneelle? Se on aina vähän, kun noita suodattimia rupeaa laittelemaan, niin se on aina kompromissi, jostain tingitään. Jostain aina vähän tinkastaan. En mä niin hirveän tärkeänä tätä Ella-puhelinta pidä. Tämähän on ollut jo monta viikkoa, pari viikkoa vai kolme viikkoa paskana. Eka tukkoset tuli, niin silloin himmeni. Missä tää reikä on ollut? Himmeni saatana tää laitos. Mutta ei se maailma siihen kaatu. Nyt on taas uusi 99 sinä. Nyt se muuten loppu. Eiku on mulla, mulla on vielä yksi 99, juu. Mutta on meillä kohta tässäkin, kun vähän korjaillaan, saatana. Varmaan toimi. Vittu, kun löytyis nyt se virallinen reikä. Missä kohtaa se on? Mun mielestä se on tos. Ei vittu, kun tää on taas hankalasti tehty tää homma. Haitetaas nyt tosta vähän elämää. Tuuletin. On taas niin vitun hiki. Tos tuntu, että siinä on reikä. Osun nyt. Mene nyt. Onkohan se ihan ehjä? Ei mulla ole käsitystä, että onks nää nyt saatana ehjiä rikkinäisiä, mitä nää on. Nää on aina... Ketähän nää nyt? Kysytään, ketä ne on, saatana. Mikki tuolta äkkiä. Lähteekö sulake? Ei. Haloo, haloo. Meilläkö pitkä vielä? Haloo. Miksi ei enää kuule mitään? Onks nää nyt AM vai FM? Ettekö te kuule mitään? Ei kuule. Kuitti. Eli kyllä te lähettää tää kone, saatana. Oikein hyvää iltapäivää täältä Nastolan uudesta kylästä. Mun ukkonen hajotti koneeni, niin haluaisin nyt jonkunnäköisen tiedustelun ja kyselyn siitä, että toimiiko tämä laite? Ilmeisesti... Voi kiitos, ja jos haluat sitten laittaa terveisiä YouTubeen, niin voit sen tässä samalla näppärästi tehdä. Ei se sitten ilmeisesti halunnut YouTubeen, saatana. Hei, nyt pitäisi ruveta tutkimaan sitten, että mikä täältä vittu hajosi. Lähetin on joka tapauksessa paskana. Tää ei lähetä. Otetaan auki tää.
Mä melkein voisin lyödä vetoa, että täällä ei päällisin puolin näy mitään vikaa. Mä oletan näin, että ei varmasti näy mitään vikaa, mutta sit kun otetaan toi pääteaste irti, niin mä vähän pahoin pelkään, että se mittaamalla näyttää, että olen paskana. Olen paskana, mutta siikataas nyt tältä. Vittu. Ai vittu, tää on just, tän on ennenkin ukkonen särkenyt tän perkeleen laitoksen. Tän on ukkonen särkenyt ennenkin tän vehkeen. Joo, tää on tää saatanan kauhea räpellys. Näytetään se teille. Sitten melkein ruvetaan uppimaan tätä video juomaan kahvia. Täällä on näitä saatanan alunperin näitä vitun pintaliitoskonkkaviritelmiä. Niin kuin tossa esimerkiksi on, näkyy, nyt ei enää tarkenna. Niin ei mulla ollut vittu tonne mitään saatanan pintaliitoskonkkia, vaan mä vedin ne tänne piirilevyn toiselle puolelle. Otetaan vielä auki toi toinenkin puoli tuosta. Kyllähän tää täytyy kuntoon laittaa. Näähän on jo sellaista katoavaa. Mikä siellä räsähti? Tuossa on vähän diskanttimainen soundi tossa fehkees. Mä en tiedä miksi. Lisäkaiutinko tolle pitää sitten vielä järjestää. Tää on se kone, mikä mulla oli siellä Hollolassa. Tämä, mitä mä nyt tässä... Mikähän se kolmoskanava juttu? Mä olin äsken siinä kolmosella. Niin kuin mä sanoin teille, niin tää kone on... Tänne on jouduttu tekemään yhtä sun toista. Tästä ei välttämättä... Tästä ei välttämättä ole pääteaste paskana, mutta niin kuin näette, niin tuolta on kuristimet ohitettu sen takia, että ne saatanan paskat palo. Toi ongelma voi olla myös tässä kohtaa. Siinä on jouduttu korjaamaan. Sitten luonnollisesti täällä nämä saatanan konkat. Noi on vitun tärkeitä konkkia oikeasti. Älkää sit ihmiset menkö hei mittarilla kattele. Et jos te veivaatte noin saatana silleen, että SVR-mittari näyttää maksimia, niin voin kertoa, että sieltä lähtee vittu harakoille tehoa niin saatanasti. Eli lähtee harmonisia. Siinä on pääteaste tossa noin. Se on muoviruuvilla tossa jäähdytyslevyssä. Siinä on triveri. Toi ohjaa tuo transistori. Ja täällä on pintaliitospuolella vielä yksi. Mutta... Tässä tää mun länkky nyt on ja tätä täytyy ruveta tutkiskelemaan. On se paska laite, kun tuollakin näyttää olevan 90-luvun alkuperäinen kondensaattori. Nyt jo taas paskana.